Morjes! Mä oon täällä kokoomusristeillä. No ja niin, täällä löytyy lisää ehdokkaita. Kuka sä oot? Hintsala-Ahti Ylivieskasta. Mä oon vanha kokoomuslainen ja vielä lähdin yhden kerran yrittämään kaupunginvaltuustoon. Ja mä oon ainakin 4-5 kautta ollut jo. Okei, Ahti. Ja mikä on teillä kaikkein tärkeintä vaaleissa? Vahva peruskunnat, se on niinku motto, ja sitten tämä lukio-uudistus on nyt tässä niin osaamisen sivistysverkoston kautta, niin me Reija Vahasalon kanssa ajetaan sitä, että kärmyttä pysyy. Huomenna on seminaari 9:30, ja siinä pistetään uusiksi lukio-jutut työryhmälle. No niin, onko saatte sen numerot jo? On, 85. 85, sinä se avautuu. Kiitoksia. Uusi Ylivieska. Hyvä.